Heippa! Musiikkiteollisuuden ammattilainen etsimässä uusia haasteita täällä. Käytännössä olen hakemassa uutta uraa, eli en halua pelkästään työpaikkaa, vaan kokonaisvaltaisen, ehkä loppuelämän kestävän urapolun uudessa ympäristössä. Olen työskennellyt pienissä yrityksissä. Moni sanoo, että niissä ei opi, mutta todellisuus on sitä, että niissä joutuu tekemään lähes kaikkea elannon saamiseksi, joten väkisinkin oppii, joskus kantapään kautta. Tässä ollaan oltu ulkomailla, ollaan toimittu Suomessa, on tehty brändiä, on ollut import-export, tukkumyyntiä, suoramyyntiä, mainosta, markkinointia, mainosmyyntiä, kauppaesittelyä, messuja ja keikkaprojekteja. Sinä sanot projektihallinta, minä sanon kokonaisuuden ymmärtäminen ja sen kaiken takana olevan logistiikan tunteminen. Se on se minun juttu, jota olen ajanut takaa omissa töissäni ja jonka kanssa haluaisin yhä myös jatkaa. Vaikka vastarannan muikku pielisota olenkin, niin osaan myös uida myötävirtaan, myös vuollassa virrassa. Eli olen valmis muuttamaan työn perässä. Kiitos ja näkemiin.